Maapallon valtamerissä sijaitsee yksi luonnon upeimmista ja merkittävimmistä elinympäristöistä, koralliriutat. Vaikka ne peittävät alle 1% meren pohjasta, ne ovat elintärkeitä yli 1/4 kaikesta merielämästä. Nämä ympäristöt kuuluvat luonnon monimuotoisimpiin, mutta samalla ne ovat äärimmäisen alttiita ilmastonmuutoksen ja ympäristön pilaantumisen vaikutuksille. Korallitutkimus ja ennallistaminen ovat siksi keskeisiä tehtäviä meidän kaikkien tulevaisuuden turvaamiseksi. I'm Dr. Jamie Craggs, Principal Aquarium Curator at Coral Spawning International. I've always had a fascination with the importance and power of coral. It supports our food chain and the air we breathe. But globally, human activity has decimated coral through bleaching and destructive fishing. It's a stark reality and one that drives the urgent work we do at Coral Spawning International. Mun nimi on Meeri Koutaniemi, mä oon valokuvaaja ja toimittaja ja toimin Canonin lähettiläänä. Olen työssäni kuvannut maailman meriä ja koralleja ja nähnyt niiden haavoittuvuuden. Canonin World Unseen on kansainvälinen hanke, joka haastaa näkemään maailman uudella tavalla. Hankkeen uusin luku keskittyy korallien suojeluun ja luonnon monimuotoisuuden edistämiseen. Canon tukee korallitutkimusta ja ennallistamista Länsi-Intian valtamerellä yhteistyössä Nature Seychelles-organisaation ja Coral Spawning Internationalin kanssa. Tutkimustyössä käytetään edistyksellisintä kuvausteknologiaa. Canon technology allows us to reveal the unseen, capturing coral's individual characteristics on camera, where we can see at a microscopic level how different corals spawn, interact and breed, successfully or unsuccessfully. Kun ajattelemme uhanalaisia meriympäristöjä, katse kääntyy usein kauas. Mutta saman taistelun elämästä ja kuolemasta voi nähdä omissa rannikkovesissämme. Korallien kaltaisia elinympäristöjä löytyy myös lähempää. Ne kohtaavat samankaltaisia uhkia ilmaston lämpenemisen ja vesien rehevöitymisen myötä. Mun nimi on Miina Mäki ja työskentelen Jon Nurmisen säätiössä ohjelmapäällikkönä elinvoimainen meriekosysteemiteeman hankkeissa. Meriruohoniityillä on merten ekosysteemissä vähän samankaltainen rooli kuin koralliriutoilla. Eli ne muodostaa tällaisia merten suurkaupunkeja, jotka asuttaa kymmeniä tai satoja, jopa tuhansia muita merten asukkaita, tarjoaa niille kodin, ruokailupaikan ja kokonaisen elinympäristön. Meriajokaskasvustot ulottuvat parhaimmillaan laajoille alueille, kiinnittäen meren pohjaa ja sitoen ravinteita vedestä. Ne kirkastavat vettä ja toimivat eteläisellä Itämerellä merkittävinä hiilen sitojina. Itämeressä vesi on vähäsuolaista murtovettä ja sen takia se on aika erityinen kasvuympäristö tämmöiselle mereiselle lajille niin kuin meriajokas, joka on tottunut valtamerten vähän korkeampaan suolapitoisuuteen. Se elää täällä meidän rannikolla sietokykynsä äärirajoilla, eikä esimerkiksi tee siemeniä täällä lainkaan. Meriajokasniityt viihtyy hiekkaisilla pohjilla ja täällä Suomessa niiden tärkeimmät esiintymisalueet on tuolla läntisellä Saaristomerellä ja erityisesti Hankoniemen hiekkaisilla pohjilla. Rehevöityminen muodostaa vakavan uhan meriajokasniityille. Suomen merialueilla meriajokaspohjat on luokiteltu uhanalaiseksi luontotyypiksi pääasiassa rehevöitymisen vuoksi. Olen Pekka Tuuri. Mun intohimoni on vedenalainen valokuvaus, jota olen tehnyt Suomessa yli 30 vuoden ajan. Veden kirkkaus on mulle ensiarvoisen tärkeää. Ajoitan nämä kuvaukset sillä tavalla, että pääsisin mahdollisimman kirkkaisiin vesiin. Valitettavasti Itämeren vesi on kovasti rehevöitynyt ja kirkkaus on heikentynyt. Mutta nyt ehkä viimeisen 10 vuoden aikana on päästy vähän parempaan tilanteeseen. Sitä kirkkautta vähentää nimenomaan levät, vesipatsaassa sinilevät ja sitten pohjalla olevat rihmalevät. Nyt mennään katsomaan meriajokkaita, niitä Itämeren koralleja. Liiallinen ravinnekuorma samentaa veden niin,
että meriajokkaat eivät saa tarpeeksi valoa kasvuunsa. Runsasravinteisissa olosuhteissa rihmalevät ottavat vallan, tukehduttaen meriajokkaat. Rehevöitymisen ohella rantojen rakentaminen ja meren pohjien ruoppaus vaikeuttavat meriajokasniittyjen menestymistä. Meriajokasniityt on yksi Itämeren tärkeimpiä biotyyppejä. Heleimmillään ne on kirkkaan veden aikaan eli loka-marraskuussa. Ja sitten taas kauheimmillaan ne on kesällä, jolloin niitä peittävät rihmalevät. Ja rihmalevien runsaus pyrkii tukahduttamaan nämä ruohokasvit. Eli valtava kontrasti eri vuodenaikojen välillä. Itämeri on mun sielun maisemani. Se on aina ollut ja on myös tulevaisuudessa. Itämeren luonnon kauneus pinnan päällä, tuhannet saaret, vedenalaiset maisemat, vedenalaiset eläimet, luonnon monimuotoisuus, ne antaa mulle uskoa ja voimaa hyvään tulevaisuuteen. Myönteinen kehitys on käynnissä. Itämeren ravinnekuormitusta on onnistuttu vähentämään, mikä antaa meriajokkaille uusia elinmahdollisuuksia. Nurmisen säätiössä tehdään työtä meriajokasniittyjen ennallistamiseksi istuttamalla meriajokkaan pistokkaita sellaisille kasvupaikoille, mistä tiedetään, että meriajokas on aikaisemmin kasvanut, mutta sitten vuosikymmenten aikana hävinnyt. Niitä istutetaan käsin pieniin laikkuihin ja toivotaan, että ne lähtee sitten leviämään ja muodostaa joskus taas elävän meriajokasniityn. Istutushankkeiden seuranta osoittaa lupaavia tuloksia. Jon Nurmisen säätiö on ennallistanut meriniittyjä Suomen rannikoilla Helsingissä ja Raaseporissa. Ennallistamisen lisäksi säätiön tavoitteena on vahvistaa ihmisen suhdetta mereen. Tarvitaan muutos kestämättömässä toiminnassamme, jotta luonnon köyhtyminen voidaan pysäyttää. Jokainen meistä voi ottaa meriajokasniityt huomioon esimerkiksi veneillessään sillä tavalla, että välttää ankkurin laskemista meriajokasniittyjen päälle, koska se ankkuri repii sitten ne kasvit sieltä pohjasta ylös. Ja sitten jos omilla vesialueilla sattuu meriajokasta kasvamaan, niin ne kannattaa kyllä suojella rantarakentamiselta. Ja kukin voi tietenkin tukea merensuojelua tekeviä toimijoita ja lahjoittaa tähän meriajokasniittyjen ennallistamistyöhön. Canonin teknologia tuo esiin merten piilotetut maailmat. Syvämerien ihmeitä, korallien väriloistoa ja Itämeren hiljaista kauneutta. Tutkijat, suojeluaktiivit ja dokumentaristit luottavat Canonin innovaatioihin tallentaessaan todisteita muutoksesta ja toivosta. Kun jokainen kuva voi herättää, lisätä tietoa ja inspiroida toimintaan, teknologia muuttuu suojelun työkaluksi.